Joo, just noin, ahaa, sä osaat. Kyllä 5-vuotiaan tytön pitää osata jo kiroilla. Reippaasti sanot nyt äidilles, ettet aio edes tumaistaa ja leiki hiekkalaatikon keskellä johtajaa. Opit sinä oikean asenteen, veljes ottakoot syyt niskoilleen. Koulussa huuda vastaukset äänen ennen viittajia. Reilusti keskari pystyssä, jos ei saadakaan stipendiä tai voiteta Henryä. Joo, just noin, ahaa, sä osaat. Älä tule hyvää tyttö, tule paha tyttö, tule paha tyttö. Älä tule hyvää tyttö, tule paha tyttö, tule paha tyttö. Just noin, ahaa, katso kun Keni siivoo ja nukuttaa niitten lapsia. Barbit on jo matkalla kokoukseen, kun niitten työ on niin tärkeä ja annetaan nää mummilahjat pojille. Siis kuka enää hiuspäitä harjailee?